daar een jakson bij gekomen. Zo had jij een behoorlijk tof van video's te doen. Zo had jij een jakson. Een jakson bij gekomen. Ja, mä kinkkuun jääkaapissa kaks päivää. Edelleen jakson puhuin tästä jutusta. Siis riippuu mitä jakson pitäisi katoittaa, mutta jos katoittaa sitä, niin sitten se oli se. Ja tänään on sitten se lauantai 22.12.2019. Elikkä lauantai 22.12.2019. Tää on tota pitänyt olla kaikkein paljon yli mitä 13.4.20 minä se asettaa, mutta vähän yli 15 tuntia, eikä se haittaa. Haittaa meitä vaikka se vähän onkin. Onkin se tota vähän silloin. Nyt tehdään tälle tota kinkku, onko se painaa. Me katsotaan se oikein tässä mihin laittaa. Tää pitää laittaa asteelle, joka on... Ei lämpötila pitää olla lämpötilaltaan. Ottakaa hetki. Laittaa 77, me aloitetaan semmonen vähän medium kinkku, niin 77 on sit se laitoa siihen. Medium kinkku halutaan 77. Tossa 77 astetta on. Tietää sitä, että tota näin. Tässä pistemäistuttori ei ole valaistusta. Olemassa myös langattomia paistumittareita. Se olisi mahtuva semmonen joskus hankkimaan langattomia paistumittareita. Nyt kääntää sitä oikein tää. Näin tää sit taisi. Sitten mä otan tämän kinkun käsittelyyn. Avataan tää paketti ensin täältä jostain päästä. Koska täältä päästä otetaan vaan näistä. Ottisiko täältä päästä? Joo, avataan se paketti. Oh. Saksi on täynnä. Tietenkin. Käsin takana on sopiva kohdasta, mikä on. Katsotaan. No silleen just josta voi olla vähän sokea, mutta ei paljon. Vähän voisi olla pienemmät, vähän voisi olla pienemmät, mutta se voi olla tyyppi tää. Melko sopiva, mutta vähän voisi olla Yeah.
Rentiin, varmaan. Varmaan on oikeasti tarvitaan. Näin vähän vitinä. Onko päälle laitetaan? Onkohan päin tässä parhaita, katsotaan. Näin. Mä luulen, että se olisi näin päin parhaita. Näin päin sen, tässä olisi kyllä parhaita näin. Näin päin kuulkaa. Siitä se mahtuu paljon parhaita. Se pärää pinkku tästä. Ja nyt taas. Sori tässä. Tää on vähän tällaista. Rahaa, lähettäkää rahaa, niin saadaan hyvä studiotila. Missä sitten voidaan rauhoittaa? On vähän oikealla ihan puitteetkin näin kokki. Oikeat välineet ja oikeat pisteet. Niin, joo. Sori vaan näistä häiriötekijöistä. Ei oikein ymmärrä, että oikeissakin on ohjelmissa ennen tyyppisyy kameran takana ja niin kuin kuvaa kameralla ja sitä kameraa ohjista. Ja niin on sitten siellä kameran toispuolella kuvaa ja kuvattavana, jotka sitä tekee sitä. Ja yleitän on sillä, että joko siellä jotain vaihtoja vieraita, jotka tulee tekemään sen. Tai sitten niin, että siellä on ne samat tyypit, mutta sitten todellakin on kaikki aina ne samat tyypit. Joka yksi ei sitten saa samat tyypit, sitten tällä tavalla ei ole sitten. Tällä tavalla saa samat tyypit sitten. Hei, ota vaan jo se pois. Se laitetaan sinne. Se laitetaan, en tiedä. Tuo vaan tämä. Se. Alkeli. Mulla siis taas päätä, kun se kamera tulee päälle. Sinä voit mennä mene. Mene tai... Sori, tää on väliaika, niin se tuttu, kunhan saadaan joka verteekin se tilani. Semmoinen tilani. Jokin paikka, ihan kaikki paikka. Sitten saadaan. Eiköhän päivä tilata, ei ole leikästi tilata. Ihan pöräkkoinen. Näin. Tää kohtuutta ei tullut. Tässä on kohta kasvaa niin puolta. Kata vähän kulmista ensin kiinni näin. Sitten tähän valitsi tällä puolella. Mä otan tästä. Tässä. Tähän kulmistetaan tästä, tänne, tähän muodostuu kulmaa, pitää tästä tästä. Nyt molemmat tulee kannattaa tästä näin. Tästä muodostuu kulmaa tai tänne.
Joku tietää kerran, kun on tälleen lintelemään, niin se sitten jää. Voi kertaa. Mä oon tietysti alatasossa. Ja näin. Taajalla. Hyvä tämä otetaan tähän ja hyvä tämä kuuluu tähän. Tätä kiinnittää. Näettekö te mitään? Kyllä te varmaan näette. Ja tota tästä. Tää näin. Tietää tästä. Tää on ihan jo pohjalla. Se on siinä. Katsotaan tänne. Nyt on hyvä kiinni. Näin. Se on siinä. Mä olet voitu pitää tälleen norvurissa. No. Jäätä tälleen. Kentää näin. Jaltaa tämä näin. Mä kentää sitä. Tälleen noin kaksi. Kaksi kertaa. Näin. Tukkaan. Siinä. Sitten tähän tehdään reikä. Semmoisella, mikä on ylempää, niin sinne puolelle. Ylempää puolelle.
Että ei niitä varten tää reikä tehdä, että varten, että ilma pääsee pois sieltä, mitä sitten reikä. Toinen palastaa tähän päin, sitä asetellaan ylöspäin. Ohjeessa oli, että kamara puoli ylöspäin. Se nahkapuoli ylöspäin, se liha. Kuinka raskas palvoi. Se on kamarapuoli, missä on se vaalea nahka. Missä on toi vaalea nahka? Missä on se verropuoli? No koska se oli vaan testaus, että minkä lämpöstä se on. Se vaan iskettiin sieltä. Vai se testaa väärinkin päin. Käytä sitten. No niin. Ei. Mikä kamarapuoli? Toi, missä on toi... Pitää opettelu vähän sitä oikeuttaa, mutta on se oikeastaan tässä tekee. Kommentaa, valita. Siis toi... Näin päin, joo. Se rasvapinta ylöspäin. Ei, nyt sulla on räikä siinä. No. Sun täytyy... Älä... Sulla on... Matias, kuuntele. Mä oon ennenkin tehnyt kaiken laitoa kippas kohti. Ei, kun sulla on nyt räikä sen mittarin pistoreikä. Kyllä mä tiiän. Mittarin pistoreikä on siellä alhaalla. Ei sun tarvitse sille tehdä, pitääkö sä käännät sen kinkun? Täällä on höyryreikä. Niin, mutta sulla on mittarin pistoreikä nyt siellä alhaalla, missä sulla äsken oli mittari. Mittari pitää olla päälle, ei alle, että se väänny rikki. Joo, mutta mä tarkoitan sitä, että kun sä pistit... Täällä jatketaan taas nyt, eikä vaan laittaa pussi. Käännetty se toista, että on paikalle. Meidän... Kinkku kankku. Anteeksi, me ei ole jäperona sun puolelle. Mitä eikä se nyt niin vaarallista? Jouluna kohta vielä. Joulu pesiä tulla jäperona sen. Turki. Meillä varmaankin kuusikkoja mennään, en mennä siihen aiheeseen, koska puhutaan tästä kinkusta nyt ja paistosta. Kyllä vähän tätä lisukkeen tekemistä myöskin. Eli me laitetaan tämä kinkku paistumittari keskellä meillä keskellä paksimpia kohtaa. Eli paksin kohta on mun mielestä jossain tuossa osassa. Meneekö? Se oli tässä samassa reiässä ja vähän alla. Ei kai se haittanut vähän. Mä laitetaan varmuuden vuoksi alle. Tai niin tää uuni pitäisi laittaa päälle. Eli siirrytään se uunin pakaatiin. Siinä on teillä. Uuni mukaan tietysti. No. Uuni päälle. Sille, millä mä tykkään käyttää sitä, niin sanotaan. Nyt kun paistetaan kinkkuun, niin voidaan laittaa tasalämpö tuonne. Laitetaan asteita pistää.
kinkkupaketti meillä on. Varovasti. Eli Joo, 110-120 kunnes laitetaan tommonen 120 siihen. 150 tossa. 50. Ja veikkaan, että jossain. Antaaks minuuttia? Eli laittiin sen lämpötilaa 120 astetta. Kunnes kinkun lämpötila on 77-80. Me laitettiin, että se on... Me laitettiin sinne lämpötilaksi, ettei paljon monen minuutin paisteet mihin lämpötilaksi. Me laitettiin siihen raja-asteeksi 77, että me halutaan tuonne medium kinkku. 77 lämpötilaa. Medium kinkku. 77 lämpötilaa. Sanotaan medium kinkku. Eli päältä silleen, että piti kasas, mutta sisältä pehmeä. 77 laitettiin siihen. Se on. Ja tällä hetkellä 120 astetta laitettiin uunipelti, jolle tämä tulee. Ja tuli 20 astetta, että onko sammuu, kun se on rakennettu. Ja itse kinkku sitten paistetaan 77 tai 80, me paistetaan 77 asteeseen, semmoinen medium, eli päältä kasas, mutta sisällä pehmeä, sisältä pehmeä. Palataan sitten asiaan, kun toi uuni on lämmennä. Kinkun laitossa siis uuni. No nyt kuulkaa, tässä jatketaan, ja te olette, mä pyydän pelosin, kun muutin, kun tauluin lämpenee, mutta tehän hyppä sitten nopeasti, niin kuin edellisessäkin videossa. Jälkeen saman tien. Ja nyt sitten tästä seuraavaksi pistetään kinkkuun. Tietenkin otetaan taas nämä käppylät, eli nämä käsineet, mitä tai patalaput, millä me saadaan. Ja nyt vielä, mutta sitten otetaan, pois, niin sitten ne on tässä. Ja täällä laitetaan sitten ritilalla tänne alemmalle, toisiksi alemmalle tasolle. Sitten täällä alhaalla on toi varmuuden vuoksi toi, mikä tää on tää syvempi reunainen, missä on isommat reunat, syvempi pelti, missä on isommat reunat, paksummat reunat, tai korkeammat reunat siis. Ja sitten se on vastaavat, meillä onkin tässä paistopussi. Hetki pieni, tehdään tämmöinen operaatio. Laitetaan tämmöinen viistompaa.
Viisi on paljon. Vähän viisaa, että mittoja ei mahtuu sitten kortaan. Mahtuu sitten. Se on niin aikin. Voi tonne toinen. Kato. Näin. Tonne päin tänne. Tätä paistaa. Sitten valukkiin. Joo, siinä. Pyöritään tää oikein. Päin, näin päin. Ja se ei oo tuonne pistää tätä. Kotsa siihen. Eli. Nyt se on laitettu sinne. Ja me annetaan se laitettu sinne, ja se on nyt 180 asteessa. Ei kun se on niin 180 asteessa. Ja me halutaan sitä mediumeli sillä lailla, että se on päältä kasassa, mutta se on pehmeä sillä lailla. Me laitettiin sinne, se on 77-20 muuta, ja 77 astetta on se raja, mihin me poistetaan toi kinkku ja sitten se lämpötila. Me paistetaan se sinne 77 asteeseen on se. 120 astetta. Tilanne on medium, eli päältä kasassa, mutta en sisältä pehmeä. Katsotaan sitten, kauas pitää paistaa ihan ootelmahan ja puhelimeen. Voidaan ajastaa. Tai siis silleen se riippuu, koska rasna lämpötilassa, mutta siis niinku katsotaan suunnilleen noin aika, niin sitten tietää vähän. Kuunnella. Elikkä. Paistoaika on noin 1-1,5 tuntia, elikkä. 1,5 tuntia. Hei Siri, ajasta 1,5 tuntia. Selvä, ajastimen ajaksi on asetettu 1 tunti ja 30 minuuttia. Sitten me käydään tarkistamaan, mikä tilanne on. Ei ku, hei Siri, muuta ajastimen ajaksi 1 tunti. Ajastimen ajaksi on asetettu 1 tunti. Noin. Hei Siri, muuta ajastimen ajaksi 1,5 tuntia. Selvä, ajastimen ajaksi on asetettu 1 tunti ja 30 minuuttia. Ja nähdään sitten sen jälkeen takas sitten ohjelman parissa. Ja silloin tarkistellaan, mikä tilanne on. Nytkin, kun saa tuolla uunissa rauhassa paistoloo. Ja siitä lisukkeesta puheen ollaan, niin tehdään se sitten vähän ennen niin sitten tehdään se lisuke sitten vähän ennen ton paiston valmistumista. Niin sitten näin. Silloin saadaan niinku. Se on puoli tuntia tuolla jakapisteen maustumassa, niin sitten ei ole liikaa maustunut. Ja sitten myös kun se otetaan pois, ja sitten kun se otetaan pois, niin sitten käytetään, että se sitten on tarvitse odottaa. Näin, silloin sitten se lisukekki sinne, mutta nähdään silloin siis sitten lisää. Vivin kuvaakin. No niin, sori mistä Vivin puheen tiedä, mutta nyt. Otetaan toi pois uunista, mistä ootte. Näettekö te mitään? Kyllä te varmaan näette, mutta otetaan se nyt pois, mikä näin sitten tuu ylikypsää kinkkua sitten. Kun on joku varmaan siellä tossa, mä yritin joku asia, mä en käpi luosta. Ei näy käsilasta joku näitä. Sanopa nyt. Mä oon ehti sitten täällä, kauanko sun on ollut, mutta tää kinkku, kun sä piipit sitten pois, kun järkeen pitää.
Tuohan melkein yhtä painava kuin tiskikori. Tältä tuntuu tiskikori painava. Yhtä painava kuin tiskikori silloin, kun siellä on monta lasia. Pää kyllä tiskikorilla painaa yhtä paljon. Silloin kun on paljon lasia. Joo, kun on myös hengittää. Siksi mä nykyään onkin niin, kun mä niin päivittäin teen, niin kun luut vahvistuu. Mitäs täällä joku tämmönen... Ei parreitti, kun siellä työ. Tuosta saadaan voittaa. Näinhän se on. 79, eli jos on 79, niin 7, 7, 7, 8, 1, 7, 8, 7, 9, 2, 7, 8, 7, 8, 2, 2 niinku astetta lämpimämpi kuin pitäisi. Mutta ei se varmaan 2 astetta vielä niin suivelittua. Tämä riippuu vähän tuotteesta. Jos joku saa tarkempaa, että se menee vielä. Että jos ne tuotteessa näkyy suurempana ja jos ne tuotteessa on vielä pienempi. Makuueroja, tai koostumuseroja makuueroja, jos tuotteessa on isompi makuueroja ja isompi koostumuseroja. Jos tässä on pienempi makuueroja ja pienempi koostumuseroja, että riippuu vähän kuinka herkkää, että tuo on vähän. Kinkku, jos on pakko, no kinkku, kun se on vähän pakkokin videoma, niin se siinä niin varmaan äkkiä sitä sinänsä. Onko sekin on tarkka? Tämä on silleen tarkka. On vaikka hän vielä. Katsotaan sitä, kun vaahto katkuu, niin se on itsellä tarkempi. Vaikka kinkkukin on, mutta se niin tarkka kinkku, kun vaahto on. Etenkin jos on vatkaa, niin se suu. Mä koostan, niin sitten on vatkaa. Tai vatkaa tunnit, ei vaan. Sitten otetaan tästä toinen ja otetaan tää kinkkun paistavittu pois. Moni voisi luulla, tai en mä tiedä kuinka moni luulee. Mutta sanopahan kumminkin, että tämä on kokemus, että tarkoitan sanoa, että kaikenlaista kokki liittyy vaan tähän. Nyt me katsotaan tämän este pois, ettei tästä suorastaan tällaista kumosta, että samalla tavalla, että siitä on tällä hetkellä este pois. Missä päällä se on, missä päässä se on. Ja mä otan, missä mä laitan sen toisen tämä. Nyt mä käännän tieto oikeaan kulmaan. Oikea se kuva kulmaa käännän teet, eli näin. Ja on kuule sillä, että tehän näette jo tonne aika lailla tonne tiskialtalle. Ei tarvi oikeastaan mitään muuta kuin pistää kuvaukset päälle. Tai siis sehän on päällä jo. Tää käy suunnissa osuus. On tässä ja tänne on tiskialta tässä. Hyvässä. Ehkä vähän voisi kääntää, mutta ei tarvitse paljon. Aika hyvä. Ja tossa niin se on aika hyvä. Sitten otetaan tää. Tai siis jos tekisi jonkun muun lievän, niin tätä niistä tulisi käyttää siinä, mutta nyt me tehdään tämmönen lisuke, johon ei tarvitse tätä, niin sitten siihen sellaiseen lisuken ei tarvitse tämän, joo, kyllä tykkään tämmöistä lastikon, mutta tehdään nyt semmoinen lisuke, mihin ei tarvitse tätä, koska siellä on nyt vaihteeksi semmoisen, niin se vastuu sellaiselta lisukkeelta, minkä ajan nyt siellä, ja siihen ei tarvitse tämän, kun huolta katsottuu, että tänne lähtee yleensä. Näin ne kannattaa olla käsiä. Se on reunalla. Näin. Näin. Ja koko pussissa niitä ei laittanut. Se reikätet näin. Tuolla. Okay.
tosiaan niin... Vähän on, mutta ei ihan kiinni. Tekemään sitä kinkku lisuketta sillä välillä, kun se kinkku jäähtyy. Ja on moni tapa sillä, että antaa olla pussin tässä ja tuosta höyreis, mikä unisaurikin oli, niin unisaurolla laitettiin, niin siitä saisi jäähtyä. Mutta mä oon yleensä semmoista välillä, että leikkaan tuon pussin pois. Ja sitten sillä tavalla niinku jäähdytään sen kinkku. Mutta toivottavasti että se jäähtyy paljon nopeammin, että pitää täällä sitten kukkuun. Niin ehkä päästä yleensä sen. Mut mä leikkaan nyt sun sitä. Jopa. Nyt suuntaan tehdä tuonne. Suuntaan ja hasita hukkaan.
tässäkin. Ei kauheasti tuosta, ja maksuosa lasketaan vähältä. Sillä ei saa sottaa vähän, mutta vähän pois, mutta ei paljon, koska se suurin osa rasvasta on myös hyvä makua. Vähän sillä, että valuu, mutta sillä ei. Mutta että jätetään myös vähän rasvaa. Siitä on makua sitten erittäin hyvä ja valkoista valkoista paavi, näin voi sanoa. Näin. No siinä sitten. Sitten mä laitan työstään sitä. Ja sitä, tai joudunpa nyt työstämään sitä kinkulisuken. Ja eiköhän mennä jääkaapin kautta ja muutenkin, niin näinpä näin. Mä tästä jää tosta, ei kun näin päin. Ja laitaa teidät asentamaan. Tuolla on herkunen joulukin, kun se minä olen laatikot itse. Kanelitanko. Otetaan kanelitanko. Kanelitanko otetaan täältä. Tänne kanelitanko. Täältä minusta meiran. Suomessa pakattu meiran K. Meiran K kanelitanko. Kanelitanko. Tän kanali pulkka. Näin. Sitä. Ja sitten. Sitten tota noin. Tarvitaan hienonnettua sipulia, yksi sipa osa sipuleissa. Punasipulia käytän minä, otetaan leikku valtakin kaapis. Punasipuli käännös teille vähän. No olisiko siinä tilanteen mukaan? Ei tällaista. Miksi punasipuli? Tässä on tämä on nyt hankalaa. Sitten me tarvitaan omenakuuteita, eli omenoita, jotka mä kuutioin.
Omenat on täällä. Täällä on omenat pilkot. Omenat. Mä laitan sen vähän pilviä myös. Siinä tarvitaan sitruna memorikvietä. Sitrunasta puristettua memorikvietä. Eli mä yksi sitrus on tässä. Kolme päivää vanhaa. Toinen sanoja. Toinen itse asiassa täällä sanoja. 39.12. lukee tässä. Elikkä tää olis vielä voimassa, tää kenoviini. Otetaan tätä. 39.12. Laitetaan tänne. Tarvitsis muuta. Siinä ne kait sitten, tai täällä on, siinä ne sitten on. Siis otetaan se lasipurkki täältä, joten käykää mukaan. Lasipurkki täältä. Lasipurkki. Lasipurkki. Sitä varoitan, missä se lasipurkki menee täällä. Tässä näin. Se oli purkki tänne näin. Käännetään ettei jättäkö sulla sen tuli. Ja vähän vinosta. Siinä on aika suora sinne. Ai niin, tää vois nostaa tän. Nostaa sit tänne, saatte vaan vaimoa.
Ei kun väärä suunta. Tuossa on. Nyt mennään tekemään. Eli laitetaan ja... on tätä puukata silleen. Näin. Ai niin, veitsi tarvitaan. Veitsi tietenkin. Veitsi millä leikata sitten. Että... vielä myös ihan... veitsi. Tässä on ainakin tollanen veitsi, mutta ehkä me katsotaan. No, en tiedä missä on, mutta ehkä ensi videoon löydetään ne sitten. Nyt täällä veitellä sitten. Ja nyt taas tää kunnukka tähän viereen näin. Tuohon päivä sitten tähän. Ja... ai sä nyt teille paljon tähän pitää. Vähän voidaan zoomata teitä näyttää. Noin, nyt kääntää. Missä vipua? Tuolla oli kääntää. Otta tuolla siinä, mutta kääntää tätä. Nyt mä kloppaan. Kääntää vähän teille. Näin. Aloitellaan ensin vaikka siitä, että laitetaan tänne tämä kermaviiliseos sisälle. Me käytetään nyt tämmöistä Valian kermaviiliä. Peruskermaviini ei mitään. Tämmönen yksi purkki tämmönen, ja yksi purkki tällainen paljon kermaviini, tämmönen 200 grammaa, tai voi sanoa kuin muukin kermaviini tykkää, mutta semmonen vähän suolaita ehkä toi, niin tästä on vasta niinku lyhkis vähän. Sitten tämmönen 200 grammaa. Näin, tämmönen tässä. Sää vittu tuut tänne vittu. Ihan niin kuin mä räjättäisin jotain pommia. Se rupeaa jotenkin ja syytä epäin. Tämä pöstö. Tänne tuonne noin. Monta tapaa jättää tätä, mutta mä otan ottaa säädöksestäkin näin. Tämä on kuitenkin jonkun.
temperatuurista olisi. Paljon kerroja, mutta määrätään 200 grammaa ja sitten jotain. Ja aloitan sitten pikkasen suolaa. Toki vähän mukempaakin voi kettää, jos haluaa, mutta pikkasen mukempaa, mutta ei ole. Ennen puoli mediumista, että saa joku päivä, mutta ei ole mukia pikkasen suolaa. Voikin mulla sitten. Saattaa tekee leikkaustyötä tai veittiä tai jotain, niin aloitetaan vaikka näistä omenoista. Eli omenoista pitää tehdä tuommoista kuutiota. Aloitetaan sillä keskusta pois, joka tapahtuu niin. Yleensä leikkaan kädet tästä pois. Näin. Sen jälkeen mä leikkaan. Hyvä, että aloitetaan tähän ja keskustaa siitä tällä kerralla. Vähän ja paljon. No, se on siinä. Ja voisi kuoria, jos haluaa. Haluaa kuolia. Voi jättää kortteja haluaa. Nyt kun mä laitan se tonne, mä varmaan mä laitan kuoli. Siin. Ja mä laitan tätä täällä istuun. Eli mistä näin mitä nyt näette. Sitten on aika roppia. Itse kuoli tällä ainakin itse. Tää sit jos tät syöis normaalisti tätä, niin tää kuorethan vois halutessaan jättää, mut nyt kun me tehdään tästä vaan lisukennelkin, kun laitan tonne, no me aloitan sit ehkä nyt kuoraan. Mut syödessä, jos mä söisin tätä tästä näin vaan, niin sit mä en kyllä kuoraan. Sitten laitan lisukkeet aina kuoraan. Hieno. Pitää kuulta. Tähän me tulee yksi kulosta. Otetaan se kulhon. Thank you.
Palataan sitten, kun mä kuollun näin. Takaisin tästä nopeutuksesta takaisin normaali nopeuteen ja nyt mennään sitten kuolittu tässä nämä ja nyt ensin hienoittaa ottaen kuutioidaan nämä elikkä kannattaa kuutioita, että ensin tekee tällaisia laisteja näistä sitten sen jälkeen tulee niin täältä ottaa kahta keskellä yksi siivu slaissi, mutta sitten keskellä kohta sitten. Sellaista niinku, ei tarvitse olla mitään liian pientä, mutta tämmönen kuitenkin tämmönen. Tarvitse olla mitään pientä, mutta kuitenkin tämmönen niinku suhtkoisuus oli tämmönen, eikä ei mikään. Liian pieni, mutta ei mikään hämmössäkään. Tämmönen aika, no. Ensinkin kolme. On vielä hyvä omena, että voidaan käyttää. Ai niin, vaihtaisi näitä paikkaa. Tarvittaisi tulla vähän niin kuin tänne. Tänne purkkiin. Omena kuitenkin. Ensin tällaisia siivuja. Tätä vähän huompia vaan, mutta nyt niin varmaan. Tässä on vähän paremmin. Taas näin. Vähän katsotaan tarvitsemme. Taitaa olla tännekin. Vähän vielä. Joku vielä, mutta en mä aina tullut.
määrä siinä. Sekoitat näitä vähän. Karotikkia vähän. Hiukan vielä tarvitaan. Ja täältä ainakin, kun tähän mä laitan niin kuin nyt yhden 800 gramman keropurkin, keruhiilipurkin. Ja sitten omenaita mä laitan siihen, että mä leikkasin 2 puolikasta omenasta, eli yhden puolikkaa on jäänyt niitä puolikas. Ja sitten toisesta omenasta laitan toisen puolikkaan kokonaan, eli niin kuin, tavallaan tavallaan niin kuin yksi kokonainen ja sitten vielä tämmöinen puolesta puolet. Näin. Ja tää purkki on kai 1 litran, eikä ollut. Oikeastaan. Oikeastaan kannessa. Joo, 1 litran purkki tarvitsee. Sitten voidaan laittaa noin omenat tuon sivuun johonkin pysperäyttä pukkia. Mä olin laittaa ihan roskiin, mutta se on vähän säilöyhtyä, jos tarvii niitä lisää. Mä otan täältä ihan tänne. Tähän voi olla tänne ylimääräisen kohdasta. Teki samalla tavalla meneviä. Ja sitten laittaa. Ja mä yleensä kuorin tän, että kuortaankin, mutta se kuortaa sillä tavalla, että tää roskis lähden. Mut otan tän jollain tavalla vielä tuota meni. Aijaa. Ja huomioon. Sillä tavalla, että mä yleensä tämä niin aloitan siitä, että mä ensin otan nää päät, leikkaan auki nää päät. Sitä se on roskiin. Molemmat päät. Näin. Näin. Sitten tää lähtee kivasti tää päälle tästä. Tosiaan. Ai niin, ennen kuin jatketaan, mä käyn huutelemassa tän kylmäntämässä tän veitsen. Kylmällä verran. Ja mitä se kylmä. Siitä ei sitä hajoitu niin paljon ja erottu tätä blokkaa, vaan sitä hajoin. Sitten se ei itkettä. Tehdään sillä, että laittaa aluksi
vertripulista yksi puolikas. Ja sitten laitetaan lisää, jos tarvii. Katsotaan sitten. Tarpeeksi on sitten. Ja tää sipuli sitten hienonnetaan tänne joukkoon. Tää on hieno. Aina se voi nyt näyttää. Mä laitan oikein kokonaan sitten. Paperin kokkeen. Tää sekin. No tällä et se on. Jääni kauan, mutta ei täysin. Tämä on hyvä määrä tähän laittaa. Sitten katsotaan. Tämä on hyvä tämä yksi. Sitten tässä on hiukan puoletta tai tämä.
hyvä määrä. Hyvä määrä. Sitten me otetaan sinne tota noin. Kun laittaa alkoi lopuksi, heinän sipulia on, omenakuuteita on, sitruunanauhoa ei, kirurgia on. Sitten sitruunanauhoa seuraava. Pääpointti. Sitruunanauhoa. Vähän kun tekee viiltä, niin se lähtee enemmän nauhoa irti. Hänen jätän sen ristikuvion. Sitten mä teen toisen ristikuvion siellä, että niinku mistä piipa ei keskity ikään kuin pienemmän näitä piipaita näin. Muistaa vaan sitten ottaa nää siemenet ja siemenet. Noin. Tämä laitan ehkä semmoinen yhden ruokalusikallisen ja sitten yhden teelusikallisen tänne, niin se on aika hyvä laite. Tai oikeastaan kaksi ruokalusikallista ja yksi teelusikka. Kaksi ruokalusikkaa tämä ja sitten yksi teelusikka. Se on aika hyvä sitä näin, että mä laitoin sinne. Siinä ja sitten oikeastaan tuppaa olemaan. Sitten aluksi maistetaan tää kovasti, mutta tekisi meidän tekeet mätiksi, mutta se antaa kuitenkin pientä osvittaa, että voisiko se lisättiin tätä kaksi ruokalusikkaa ja sitten laitettiin tätä yksi teolusikkaa, niin me laitetaan niinku yksi ruokalusikka lisää sitä. Eli yhteensä nyt täällä on siis 3 ruokalusikkaa ja 1 teolusikka. Nyt se on aika hyvä. Sitten kun mennään tekemään, niin sitten toki saadaan yksi. Elikkä nyt se näyttää hyvä. Elikkä siis 3 ruokalusikkaa ja 2 teelusikkaa. Niin tää sitruunanuha tulee tänne 3 ruokalusikkaa ja 2 teelusikkaa. Minä. Sitten me otetaan tää täältä pois. Nää kaikki alas tekeytymään. Ei oo kohtaa pois. Sitten me laitetaan tähän kanavitaukko tänne.
Yksi kanavi tähän korkeen täältä. Yksi kanelitanko otetaan, kanelitanko työntää tänne keskelle. Näin, tai tälle ei se mausta. Poikittain sillä lailla. Poikittain tuolla, että se maustaa sitä sitten. Sitten sen jälkeen laitetaan tää kiinni, tää purkin kansi. Näin tähän päälle. Ruvetaan sulkea tätä täältä. Täältä näitä purkkaatta niin, että tarkoitan näyttää. Niin, että toi ylemmäksi. Saadaan toi ylemmäksi. Näin. Kääntää tää kiinni. Näin. Nyt se on siellä. Nyt se laitetaan jääkaappiin ja annetaan olla siellä noin 30 minuuttia. Sit se on valmis. Ja se mitä se 30 minuutin aikana tekee siellä on se, että se maustuu siellä. Eli otetaan suuhun pois. Suljetaan eli kohti jääkaappia. Näin, mutta ei ole mikään taivaan siis. Näin. Nyt laitetaan tämä jääkaappi tekeytymään noin 30 minuutiksi, eli puoleksi tunniksi. Jääkaappi tänne näin. Ja antaneen sen olla siellä 30 minuuttia, eli noin puoli tuntia. Sen aikana se tekeytyy siellä ja mä sanon sitten, että ja sitten me nähdään sitten 30 minuutin kuluttua taas. Ja tervetuloa takaisin taas tänne. Jatketaan ja me matketaan ja otetaan jääkaapista pois tää niiden kinkullisuki ja nyt se on ollut siellä 30 minuuttia eli noin puoli tuntia ja mitä se teki siellä niin 30 minuuttia niin se maustui siellä, imi sitä makuansa sinne 30 minuutin ajan eli puoli tuntia ajan. Nyt se on ollut siellä 30 minuuttia eli puoli tuntia nyt se on valmis ja nyt kasataan lautaselta. Ai niin, tää kaneli. Tää kaneli tauko tuota pois nyt sitten. Kaneli tauko pois. Voi. Tieto. Kaneli tauko pois sieltä. Kaneli taukohan voi sitten pestä. Ja käyttää niin pitkälti kaneli taukoa. Tämä kuva riittää. Me sekoitetaan vähän, että se kaneli maku menee ympäri ympäri tänne. Ei tehty nää mitään. Niin siis mä otin tämän kaneletankon pois täältä ja sitä kaneletankohan sen voi puhdistaa vedellä ja sitten pestä vedellä pelkästään ja sitten niinku käyttää niin pitkään kuin siitä makua riittää. Mä sekoitan vielä vähän, että se kanelin maku menee joka puolelle. Ups, nyt vähän vaan rahaa sinne voi sekoittaa. Mutta siis näin, se on se päin. No niin. Eiköhän kannata, että kestetään, että riittiin 30 minuuttia. Aika jumma, mutta se kanelikin maistuu. Tää on innen. Jos on sellainen, kun sitä maistaa, jos maistat sitä, niin se on sellainen kuin ensimmäinen sitrunainen pohjalta tulee takaa kanelilla. Ensimmäinen sitrunainen, sitten pohjalta tulee kanelimaku. Eli ensin tulee ne sitrunainen vykkä ja sitten tulee se kanelin sisälkeä. Joo. Nyt tää on valmis. Lopuksi voidaan
tähän laittaa hienonnettua tilliä siihen vähän mukaan. Tai siis semmoista puolikarkeeta, vuorihiennettä, että puoliksi on laitettu semmoista jotakin tällaista, niin se on aika hyvä. Puoli hermettua tilaa. Nyt saattaa tulla hajuutta. Noin. Sitten kun tää on tässä vaiheessa, niin sitten me tehdään siellä, siivotaan jäljet tästä. Mä oon selkeästi siivon nää jäljet, niin palataan takas sit maistaa. Ja näin. Nyt vielä leikataan tai pois toi kamala tosta pois. Tapahtuu sillä viisina. Ensiksi.
Ottakaa. Nyt nopeasti. Nopeasti pyritään ottaa tämän, niin mä pyrin kamerat pois sitten ja otan jotain pois ja sit maistetaan nopeasti. Terve sitten tästä taas ja nyt mä käyn istumaan tähän näppäin. Ei ole sellainen kuvana, että oikeastaan tässä kaupasta. Nyt terve teille. Nyt tossa niinku nää on valmiina mun piipalut tässä vähän. Nyt tosiaan otan kaapista sitten. Mikä täällä oli maustumassa korokin meni tarvittiin. Onko hän valtuun mitään? Ja sen kaikki hetkeksi takas kuttaa toi piipalainen. Mutta tässä poistetaan kamaraakin. Poistin siitä, mutta nyt on poistettu ne kamarat tähän leikottaa. Ja tossa on pesääkin kautta. Nyt saa tästä täällä. Tässä oli saanut teidän kuvassa, mutta koska tää saa ihan sitä älytyy. Kinkut se on lisää, mutta näin. Otetaan tää. Tää ja tää on aina. Mikä tämä ja tämä kinkullisuki. Ja laitetaan sitä kinkullisukettumaan täällä tää kotiin. Aini harka vessakin vois ottaa. Ja se tavalla tekee mukavasti. Ja sitten mukavasti asetellaan näin. Laitetaan kinkullisukettu ja maistetaan. Tehän mä tämän valinnan, mikä vaistaa maistuu, kun mä otan pois tietynlaiseksi. Se myös muuten yllä tietenkin, että myös tämän koostumuksen nimessä makuukin vaihtaa. Ei ole kuin mitään. Sitten minkälainen paistuva on. Minä se saa. Elikkä kinkulisuketta otetaan tästä. Ja vielä nopeasti kinkulisukkeessaan tilliä, sitruunamehua, hienonnettua sipulia ja omenakuutioita. Sitten se oli 30 minuuttia maistumassa tuolla kahletamon kanssa. Että tähän. Näin. Halutessaanhan tätä voi sitten vähän otetaan sitten vähän käyttää myös salattiinkin, mutta enemmän tänne kuin melkein kulikkeen aikakirjaa. Noin, sitten paistaa. Laitetaan vaikka tästä nyt tää. Hyvä poika. Kinkku tässäkin. Mites sä? Vaikka itse sanonkin, niin on kyllä erittäin hyvä kompo tämän kinkun kanssa. Mutta älyttäen hyvä kompo kinkun kanssa, vaikka itse sanonkin. Suosittelen kokeilemaan tätä kinkulisukettä. Ja myös kinkulisukettä kinkun kanssa. Ja paistumaan tällä tavalla tässä videossa aikaisemmin. Näyttää kerrankin. Hyvä maku ja koostumus tuli kinkulle siitä ja
Siinä oli oikeastaan hyvä maku. Pieni palvelu tästä kinkkua. Kinkkuisesta kela tietenkin. Sitten voidaankin. On hyvä. Mutta minä jäin niin kokkeeseen kuuluu nauttimaan näistä ja se ei meillä pitää paikkaansakin. Mä jäinkin. Ja te, minä kiitän teille ja että katsoitte tämänkin jakson ja katsoitte tämänkin jakson ja nähdään tässä jaksossa. Moi moi.